No niin, moro hei kaikille. Karvattomat kokeilee nyt NS ensimmäistä kertaa Heatseekeria. Valitettavasti pelattiin kaksi ensimmäistä peliä jo tajuamatta nauhoittaa sitä, mutta katsotaan, ehkä tässä on silti jotakin viihdearvoa, kun me rimpuillaan täällä. Kyllä mä ainakin, mä lupaan huutaa vitusti. Mä menen nyt heti tonne, yritän tuhota toisen nousta. Mun tehtäväksi jäi se osuamaan. Fuck. Men maali. Se oli melkein pinch. Hyviä, arvaamattomia lyöntejä. Nyt me ollaan niin kaukana. Oh, vitu! Niin kaukana maalista, että... Nice, nyt mä jään hetkeksi. Hengittää. Nyt se on pakko olla! Joo. Ei mitään. Äijä on jumala! Onks se jonkin kaltainen jumalolento? Easy! Me ollaan melkein itkua väännetty normipelin muodossa, kun kumpikaan ei pysty puolustamaan. Joo. Okei, toi on tollaanen. Tää osu seinään. Joo. No se oli semmonen. Sellainen maakki. Sellainen maalli. Kaikki tietää. Tietääks joku mahdollista katsojista, että onko... Onks tätä peliä joskus ollut olemassa? Meneekö sä suoraan ton eteen? Onks tätä ollut joskus 3v3? Katso nyt! Melkein niinku mä oltais suunniteltu toi. Koska tää tuntuis loogiselta. Oi, oi, oi. Voi rääpäleet! No se vaihto väriä, mutta ei ole suunta. Aika erikoinen. Aika eppi. Meneekö sä eteen? Päin. Kyllä ne meitä pelkää. Sietää! Ongelmaksi muodostuu enää, kun me pelataan vähän ittiämmäkin. Se pistää aina ton saamaan. No sehän on varma. Oikö? Jaa, okei. Meillä oli kyllä huomattavasti helpommat vastukset nyt, täytyy myöntää. Tai tää tuntuu helpommalta. Yeah. Meidän eka peli meni ihan... No me käteltiin se, mitä nyt voi odottaakin. Joo, tää oli ihan erimoinen kuin mitä ajattelin, mutta... Toinen peli hävittiin jatkoajalla. Tämä on kolmas. On. Joo. Joo. Mä lähden möyhimään. No niin. Se vaatii nyt sulta vaan ihan jonkun verran. Nuo. Wow. Pelottelutaktiikka pitää pelotella pienempiä. Joo. Helppo. So easy. Mä lähden tuonne. Lähden nyt. Lähes nyt! Vittu! Vittu! Joo, no tuo varmahan osuu kattoon, ei hätää. Joo. Vieläkään hätää. Oi, oi, okei, oi! Okei, nää on nyt vähän helpompi vastus. Tää näyttää käsikirjoitetulta, jos me voitetaan videolle heti ensimmäinen. Pistä aina sitä korkea, eikä? Oho! Joo, nyt ne aloitti syötöllä seinän kautta. Ihan tekemätön paikka myös meille. Voi voi. Pow! Yhä vaan syvemmältä.
Tuolla on erikoinen kieli. No niin, niin on. Niin on. Eikö niille kohta riitä? Ai, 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 ai. Erikoisempaa kierroa. Ai, yes. Tämä oli meidän eka voitto. Te ette välttämättä usko sitä. Ai, ai. Kokeillaan toinen perään vielä. Kokeillaan sitä. Rematchia. Ai, sä teit maalit näköjään. No perkele. No, mä tein jotain. Mulla oli hauskaa. Ei se mitään. Muistettiinko me hei huutaa tarpeeksi? Jättäkää kommentti. Samou! Ei vittu niitten aloitusta aika paha. Kun ei tunne vastuksia. No niin. Aika helpolla aloittaa. Joo, ja lähti vastaan vielä. What a save! Ei se tuolle mitään saa. Se toinen tulo on mua räjäyttämään. Nyt avan näillä näpsy... Aha. Damn! Mä pelkäsin ihan väärää asiaa tuossa. Mene hetkeksi sinne puolen vastauksille. Mä yritän lyödä tämän. Okei, ne hätiköis saman tien. Nice. Ai! No ei se nyt enää voi tuosta mennä. Näillä on nyt koko ajan... No joo. Mitä näillä mistä? On nyt koko ajan joku tuolla rouhimassa. Tää käyttää sitä hyväksi. Joo. Mä lähden tuonne. Ai, mä en silti saanut pideltyä sitä tarpeeksi. Nyt se on kaukana maalista. Oli. Okei. Okay. Tää on väkivaltainen peli. Mä tavallaan tykkään siitä. Ne kyllä tuloo tuolta saata. Joo, nää pelaa ihan eri tavalla kuin äskeinen kaksikko. Tää vaan voittaa eri tavalla. Joo. Meksä? Joo. Voin antaa niiden tehdä niiden mind games. Pelaako niistä itseasiassa kumpikaan? Ei. Mitä vittu? Mitä helvettiä hei? Hei, thanks. This is Rocket League. Tää muuten on Rocket League. No voi. Tai sillä lailla. Meks mä? Joo. Eihän ne liiku mihinkään. No vittu, hei! Ootatte. Ootatte köykääsiä. No tässä oli meidän video nyt varmaan. Peukuttakaa ihmeessä, jos haluatte lisää tällaisia. Mä en tiedä edes kauanko tätä pelimoodia on olemassa täällä, mutta... Niinpä joo. Mutta me voidaan pelata tätä lisää, kyllä tää oli ihan hauskaa. Kyllä. Katsella. Moro. Moro.